No niin, se on taas aktiivipoika, kun täällä totta langoilla pelaaja videota koko raapii. Niin tässä kuolleen miehen kengissä on kävellyt joitakin päiviä ja ne on tällaiset parkanon jalkineen joskus ehkä 80-luvun alussa valmistavat jengikengät. Ja ajattelin tosissaan, kun käytiin tuossa ihan Helsingin kirkolla Huukon kanssa tiistaina noissa tietyllä tavalla, voisi sanoa, että yhteistyö- ja avunantosopimus neuvotteluissa. Ja minähän sitten ajattelin, että kun pärättää tämmöiset jengikengät, niin tietyllä tavalla ei sillä Helsingin kirkolla niin ei erottu sitä jengistä, vaan olisi niin kuin osa sitä jengiä. Mutta täytyy kyllä sanoa, että joku sen nyt meni vissiin silleen pieleen, että ihan niin kuin tuli kommentteja niin kuin näistä kengistä. Ja jotkut uskalti sanoa ääneen ja jotkut vaan katto, kun paneelin näillä siellä menemään. Ja täytyy niin kuin sanoa, että se oli hyvin, hyvin mielenkiintoinen kokemus. Kenkäkauppias itse asiassa Heinolassa, kun käytiin kettu- ja kananravintolassa syömässä, ei ensin löydetty oikein avointa ravintolaa, niin kenkäkauppias sanoi, että hei, hienot kengät. Niin sitä vaan tässä jää niin kuin miettimään, kun tässä maailmassa kaikki niin kuin yhdentyy ja kaikki haluaa olla tietyllä tavalla koko ajan erilaista, mutta sitten niin kuin kaiken maailman algoritmien ja muiden takia, niin me nähdäänkin kohta sellaista todellisuutta, mitkä ne algoritmit luulee, että me halutaan niin kuin nähdä. Eli et niinku nähdäänkö tämmöisiä jengikenkiä enää niinku kohta niinku missään, vaan onko kaikilla samanlaiset popottimet, niin sitten toi niinku tuli mieleen tämä tietynlainen ajatus tästä, että minkälaista historiaa mä tässä nyt niinku haluan olla luomassa. Siis niinku näistä kuulee miehen niinku kengistä ehkä tuli se ajatus, ne on siis appiukkoni jäämistöä ja miettinyt, että tekeekö niinku sellaisia juttuja, että niillä on niinku oikeasti merkitystä. Ja Ruska Juhan kanssa, kiitos Juha, oli eilen mahtava lunchi ja Juha niinku kysyi, että no mites vuosi 2018, että minkä näköisiä ajatuksia. Sitten mulla on aika tyhjiä ajatuksia, niin sitten se ehkä laittoi myös ajatteluprosessin niin kuin liikkeelle, että hittoa tässä niin kuin valittelee eikä toimi, koska silloin levittää ruttoa, että kyllä tässä niin kuin pitää niin kuin toimia ja more action, more chaos, more mistakes, more learning, niin täytyy kyllä nyt jollain lailla pitää ruveta toimia, että en mä tiedä, pitäisikö lähteä hiihtämään.